Jotta aikuiset pystyis tietämään nuorten vapaa-ajanvietosta paremmin, tarvitaan ensinnäkin aikaa sille kysymiselle ja aikaa sille nuoren kuuntelemiselle. Aikuiset tsemppaa sillä asiassa, että lähtee mukaan johonkin juttuun ja menee sille, missä muutkin on, ja saa uusia kavereita. Sitten jos ne esimerkiksi huomaa, että jotain syrjitään, niin sitten niiden pitäisi mennä puuttua siihen asiaan tarpeeksi aikaisin. Se, että saa itse päättää, mitä tekee ja tehdä just sitä, niin kuin, mistä itse tykkää. Kaiken näköiseen häirintään tai syrjintään puututaan välittömästi ja otetaan kaikki mukaan.